olisi nyt kuulkaas homma semmonen, että tänään ollaan päästy aloittaa ajokausi. Mikäs tapahtuma tää oli? Tää oli maailmanlopun vehkeet tämmönen drift. Drift challenge. Ja nyt on siis perjantai, ollaan saatu varikot pystyy. Ja nyt te ollaan lähdössä torille. Toivottavasti näin lähde ennen kuin mä oon valmis. Ei tää kytkimen polkeminen kautta mitään. Kyllä sä koot? Rek, kato, rek, rek, rek. Tosiaan siis 12. päivä heinäkuuta. Minkä takia me aloitetaan vasta nyt? No kun kerros sulla mulle on ollut vähän muuta tekemistä. Sikaporifti. Näytäs mitä sulla on siinä kädessä. Toivottavasti olette käynyt täällä katsomassa tämän silloin kun mä oon video editoinut. Niin toivottavasti oli hauska tapahtuma. Jep. Tänään ollaan Hyvinkäällä ja kohta mennään tuonne torille höpöttää. Ja tota noin, niin nyt pitääkin vähän ajelee ja silleen. Huomenna ja huomenna ajetaan kilpaa. Kilpaa, ajetaan. Sitten mennään katsomaan näyttelyyn ja ajetaan kilpaa. Se on just näin. Hei, tervetuloa uuden jakson pariin. Joo, tervetuloa. Yes. Hyvä. Hello kamera. Tuleeko se tämmöseen sikakeriftiin? No en mä kyllä taida. Tuleeko se huomenna tänne Hyvinkäällä? Ei, mä menen töihin. Ei se tuu minnekään. Tiedät, ettei siellä ole öljyyrata. En mä tiedä mitä siinä tapahtui, mutta se vaan niinku kävi, huomasin vaan, että nyt menee pitkälle ja sitten ei muuta kuin vaan kaasu pohjassa ja katsoa, että toivottavasti toinen ei ole ihan peräskin. Joo, Valkki veti ihan samaa linjaa. Voi sitä 140 näköjään tempasta pihalle tolle. Eikä sä ajanut kuin yhden verran näille? Kaksi. 140 kun lähtee pintavalta. Hei! Se meni. Ketkä pystyi tekemään sen toiseen kertaan? Joo, kameralla. Se oli peikattu tilanne. Oliko se klipin kohdalla? Ei, kun mä ajoin sen kolmas klipin pikkasen pitkäksi. Miksi se niin tehti? En tiedä, se palu vaan. Teki silleen tyhmästi. Se halus silleen tyhmästi te. Tää on eksperimentti. Pojat sano, että tää on tragedia. Mä sanoin, että tää on tragedia. Loput kuusi ajaa seuraavista paikoista, eli... Tästä kannattaisi melkein laittaa tää. Joo. Nyt tarkkana siellä näitä. Tästä kannattaa se ominen. Ignition with injection. Se on eri maan kielteistä tarkoittaa, että tästä paremmat säädöt. Voidaan kokeilla tätä. Mikä se oli äsken? No, siis se oli äsken tää injektio. No, kun se, kato silloin kun se katkoo pelkkää tuota polttoainesyöttöä, niin se saattaa olla silleen raju. Siis se ei muutenkaan tee hirveen hyvää koneelle, kun sä löydät rajarilla, niin se katkoo sitä sopan syöttöä sinne. Silloin sitä soppaa saisi mennä sinne kunnolla, että se jäyttää sitä rajoittajaa.
Kannattaisi elkeen melkein. Kävin tuossa anniskelualueella vähän. Ensin melkein kokeilla. Tiedätkö pelkästään tällä? Pelkällä tällä. Ja sit jos ei oo yhtään parempi, niin sit kokeilis vaihtaa tän. Sit laittaa tähän joku tyyliin 600-700. Eka se on kutila ja sit kuto. Toi voi olla niinku... Kesälomalaisen laittama. Toi voi olla... Se oli kaksi. Toi voi olla rankempi tai huonompi, en ole varma, mutta jos se on hyvä tähän lajitteluun. Jos se on huono, niin kokeilis tolla ja sit jos sä tiput siitä, niin sit vaihdat tän ja käyt kotona siellä tehdasalueella, sit se toimii hyvin. Sitten ihmetellään, että miten se Niko ei pärjää ikinä näissä kilpailuissa. Siinä on sen verran suurikokoinen kaveri tuolla autoratissa, ettei näy varmaan kuin kypärästä lippa, mutta ei se mitään. Kyllä se pihalle sieltä näkee, että kaikki on hyvin. Vinri, Niko Pesonen. Pihkelinen ryhti kuljettajana ottaa sieltä touch and go. Löytyykö oikeanlainen kulma? Aika lähellä ollaan nyt tuon Wasmanin kulman. Sen jälkeen autoverkko karkaa aivan tyystin. Ei saa sitä kulmaa, mitä pitäisi. Ja kun tullaan tuohon pyromaniin, niin ihan kyllä jää kauas nyt tuo Pesosen ajolinja. Mutta ehjännäköinen lajitteluveto. Annetaan Pesoselle myöskin isoa kättä. Tuossa kun katot. Mikäs sulla jäi fiilis? No vähän jäi muutama klippi sieltä poimimatta, mutta semmonen semi-OK veto. Vähän olisi jäänyt parannettava varaa siihen. Miten teillä meni aamutreenit tai onko teillä ylipäätään lähtenyt aamu käyntiin ilman ongelmia? No tuossa on vähän laturihihnat lennelly, että joutunut välttämättä rajoitinta, mutta ilmeisesti tässä vedossa pysy laturihihna paikallaan. Kyllä, kiitos Niko. Kiitos. Ja Nikolle pisteet! 59 pistettä! Mikä fiilis? Hyvä, odotellaan, että se meidän kuski tulisi Mikä kestää? Ruvetaan varmistautumaan. Nyt kävi silleen, että Niko sai 5 minuuttia. Me ei tiedetä yhtään, mikä siellä on vikana, mutta ei taida... Aika loppuu. Jep. Ei tarvitse Niko keritä. Voi kertoa, että siitä tulee. Miten mä pystyn kohtaan teidän? Pesosella aika on loppunut. Ei valitettavasti saa autoa kuntoon ja joutuu keskeyttämään tämän kilvan nyt kesken. Annetaan Pesoselle kuitenkin raikuvat aplodit. Hän on kovalla työllä järjestetään. Mitä kävi? Lakkas toimimasta auto. Kutospytty ei toiminut. Niin. Sitten, siis se veron jälkeen vasta? No sit kun käynnistettiin auto, niin se kävi 5 ja siitä jätkät oli vaihtamassa tuo renkaita kylillä, niin ei kerrottu vaihtaa tuota autoa. Niin. Vähän priorisoitiin nää hommat väärin. Onko sieltä päin ihan hyvä? Puhelimeen ja sitten sellaista kameraa, millä pystyis katsoa tonne. No eihän se lämmin voi olla, kun eihän se käy. Kuitukamera. Kipinä ja pensa. Nähtimme se kipinä kunnolla. No mä näin. Ei se, siis meillä on jumittunut auki. Se on meidän mekaanikon fiilikset tähän päivään. Aivan loppu. Miksi? Töitä on tehty. Mitä kaikkea sä oot tänään joutunut taas on härtää? Ei muista enää, mitä tuntista ollaan vielä tehty. Tuossa nyt oli todennäköisesti venttiilin säätöpala tippunut. Skylineissa sitä ennen vaiheltiin hihnoja ja nyt ruvetaan vielä Silviaan starttimoottoreja tekemään. Ja on ollut aika hyvä päivä. Kaikkea on tehty ja paljon. Mitäs tää Skylinein tilanne nyt, että mitä se vaatii, että saadaan se kuntoon? Se vaatii V8. Purin startin, nyt mä kasaan startin. Ostan uuden. Se meni auton alle. Tän alle. Mut oikeesti, formulas on yhdellä kiinni, niin kyllä meillä kolmella pysyy. Vittu, onko lisää punteja? Nyt te saatiin tämmönen onnenkoru ja mitäs tästä näin, niin onko tää semmonen koru, että tästä eteenpäin on onne? Joo, kiitoksia todella paljon ja saatiin tämmönen hieno koru ja nyt
todennäköisesti tota noin, niin tekniikka pysyy kunnossa. Eli tänään ei päästy jatkoon, mutta tota, nyt sitten seuraavalla kerralla päästään. Kiitos. Kiitos. Näytäis nyt vielä kamerallekin ihan lähempää. Ja nyt yksityiskohtiin. Eli siinä on hymynaamoja ja sit siellä on oikein osuvat värit ja sit siellä lukee Findrift. Ontuikin. No niin, katsotaas tota. Onko tää meikäläisen ranta? Ai että! Ai että! No niin, otetaan kuva tässä näin. Tuutko kamera tänne puolelle, niin voidaan niinku jutella sille. Ei. Siis silleen niinku, että sä pidät sitä tälleen näin. Mä laitan tän siihen, niin et ota rekki päälle vaan. Joo. Niin miksi et sä ollut palkintoja jos? Koska meidän auto hajos. Eli me päästiin niinku lajitteluihin. Sinnehän pääsee kaikki, jotka osallistuu kilpailuun. Sieltä tuli pisteet ekalla vedolla, mutta oli niinku päivän huonoin veto ja totta kai se osui siihen lajitteluvetoon. Ja tota noin, niin ei siinä mitään. Jättäisin haastattelin ja ajoin varikolle auto seis ja sitten seuraavaan vetoon niin käy viidellä. Ja mikä tää on tämmönen venttiilisäätöpala, niin mennyt poikittain. Mitä se sut vaatii, että saadaan ehdeksi? Mä kyllä kysyin sitä akselilta aikaisemmin. No se pitää nokka-akseli ottaa irti ja sit vähän semmonen pari iltaa touhuta sitä. Mut eiks tohon nyt, siis talvaikanahan tohon tehty ihan niinku koko koneremontti periaatteessa, että tota, eiks sun ois pitänyt niinku toimia? Eikä ois pitänyt mennä rikki. Hyvä kysymys. Miks se meni rikki? Mä olin varmaan rajoittimen liikaa, mutta tota noin niin. Huomenna sitten, mitäs meillä oli huomenna ohjelmassa, tää maailmanlopun vehkeä tapahtuma loppuu nyt vissiin aika lailla tähän, että kisat on ajettu, ei mitään haju kuka voitti. Niin, että tota, selvittäkäähän se jostain sitten. Ja joku kuljettaja voitti muu kuin me, mutta tota, vähän silleesti, että tota noin niin. Se on kyllä tosi harvinaista. Lopetetaanko me tää jakso tähän? Joo, lopetetaan jakso tähän. Kiitti kun jaksot katsoa video. Sitten kun tää joskus on editoitu ja saatu sinne YouTube-maailmaan. Ootko sä kuvannut paljon täältä? On. Okei. Eli te olette varmaan nähneet ihan hauska jakso. Toivottavasti. Jos ette, niin kommentoikaa. Jos olette, niin kommentoikaa. Tai ihan sama. Ja antakaa peukku ylös. Niin, meidän YouTube-algoritmit niin pielessä muutenkin tällä hetkellä, niin ihan sama. Mutta kiva, kun me tehtiin teille video ja kiva, kun katsoitte. Ja hei hei. Moikka. Moi moi.